tervetuloa Hammasklinikka Kruunuun. Teitä palvelevat hammaslääkärimme Hermanni ja Rauni Kalliala sekä suuhygienisti Hanna Lähteenmäki. Olemme erikoistuneet implanttihoitoon ja esteettiseen hammashoitoon jo yli 15 vuoden ajan. Toimitilamme Tampereen kaupungin keskustassa on helppo löytää, tulitpa meille sitten läheltä tai kaukaa. Käytössämme on 3 hoitohuonetta ja leikkaussali. Hoitotyön apuna käytämme viimeisintä tekniikkaa, 3D-röntgenlaitetta ja tietokonepohjaista implanttisuunnittelua, joiden avulla pystymme nopeampaan ja asiakkaalle miellyttävämpään implanttihoitoon. Jotta palvelumme taso säilyisi korkeana, kouluttautuu henkilökuntamme hakien uusimmat hoitomenetelmät sekä koti- että ulkomailta. Älä koskaan aliarvioi kauniimman hymyn vaikutusta.